Mä oon täällä. Huutomerkki on se huutomerkki. Elikkä siis. Mä oon nyt tässä. Tossa se minä oon. Onko ne vähän outo? Mitä sä teet? Sori tosta, älkää nyt ihmetelkö sitä. En tiedä, kun mä pystyn niinku sama aikaan tavallaan niinku tehdä, että mä kuvaan ja sitten. No sinä et nyt tähän liity, sori vaan. Minna suu on nyt tuolla vähän höperöilemässä, joten älkää nyt väittäkö. Voisit sä lopettaa? Voisitko? Sori. Ole nyt hiljaa, mä teen video. Joten elikkä siis, kattokaapa sitten nää. Artti. Kuinka olla nukke? Joten mä en nyt pysty näkemään itse. Eli kuinka olla nukke? Kuinka olla muovistarpalaiset nukke? Ota jotain nukketyyliä, niin tunnet itsesi nukeksi. Eli muovistarpalaiset nukke tehdään ensin ostat hyvät tummat vaatteet, kengät, hiukset, ostat ja asusteet ihan mikä tumma väri, mutta kun kokeilin vaaleita väriä, se meni ihan päin koivua. Mutta kun kokeilin tummaa, niin se onnistui tosi hyvin. Eli ei vaaleata väriä, vaan tummaa väriä. Niin saat olla muistarpalaiset nukke. Kiitä, jos te katsotte tätä jörppua. Lopeta! Ei, tää on Venäjälle. Opettajat sentään. Voisitko lopettaa? Mä nyt vois sinunkin. Maailma on Minna Suu ja mä oon... Lopeta! Ai! Et kerro mun oikeeta nimeä. Jos kerrot, niin sä saat sanoa äiskä. Sun oikein nimi on Svetlana. Ei oo Svetlana, kun se on Tatjana. Älä! Nyt sä mainitsi mun oikeen nimen, joten toi on Tatjana ja mun oikein nimi on Anastasia. Niin mä tiedän, mut lopettaa. Anastasia Jevolokvalana joku siinä. Joku liennyt. Ja minun bestikseni on Poli. Ja Minun nimeni kirjoitetaan näin. Miksi sä tulet pilaamaan mun videoita? Oikeesti lopettaisit. En mä tiedä mitä mä nyt tekisinkään. No mä esittelen mun huoneeni. Hei, näytä eka mun nimi. Kuva. Toi on mun nimi. Minä sun nimi. Onpa hieno. Ja mulla on mikä mun sun Toi on Tatjana Jelovona. Ja minä olen Anastasia Jelovona. Älkää väittäkö nyt niistä nimeistä, joten ne ei Joo, liittyy. venäläisiä. Lopeta! Ahaha, täsmidäliä. Das pidän iteelles! No niin, sori tosta vaan, anteeksi häiriö. Joten mun huone on tällainen. Eikö näytäkin aika rumalta? Mä en osta enää vaan tavaroita mun huoneeseen, koska ei jaksa. Elikkä mulla on punaista. Ja luove juttu. Ja tämmönen söpö pieni eläin. Ja kettu tietenkin, koska... Ja sitten... Joopa. Ja Bratchikonia. No, bada. Jebaliada. Bradadalas. Ja. Vad? Da. Dis vidania. Sori, mä puhun nyt. Okei. Oman video. Eipäs tullut kyselyitä nyt videoni. Sori niille, jos ne sitten haluaa. Eipä reilua, että sinulla on tuo nuotti suomen kielestä paremmin. Minulla on ihan ihmeellinen. No niinpä, ei se on mun asia. Mulla on vaikea venäjän kieli, koska mä oon käynyt siellä tosi paljon. No kyllä. Mulla ei tullut yhtään kyselytä videoon. Aika kiva. Pääsen sinne. No voi ihan itse, mä painoin Jenni. Ai no mitenkä niin sä... No kyllä jos sunkin äidinkieli on venäjä, niin kyllä sinäkin sitä puhut, niin älä pistäile. Hetki vain.
Koska mun pitää nyt esitellä näitä tyyppejä, kun jos nää pysyis paikoillaan. Onks tää nyt oikein? Ei. Vitsi. Ei siis poika, mikä nyt olikaan? Samperi 12. 15 leveillä. Joten se halusi videoon, joten sillekin. Joten kiva, että sillekin pääsisi esiin. Nyt tulee. Mä en nyt näe kovin hyvin näitä, kun mä oon vähän kuin sokea. Kun tää kone on sakutin paskakin. Ihan superki. Mitä? Sanotko jotain? Sori. Eli Aleksandra. Sori. Älkää välittäkö tosta. Eli Aleksandrasta 1. Halus videoon ja sitten 1 halusin, mutta en nyt jaksa. Onpa hieno. Sori. No niin, lopeta. No mitä mä nyt tekisin? Jos haluatte tietää, mitä tapahtui S2-tunnilla. No mä heitin mun penaalisakottikaan. Heitin ikkuna ja asui sitten yhden meidän luokkalaisen. No niin, Mä kutun sitä Se koko ajan sakutti mulle. Selentii. Mitä? Etoaraaman. Niin mä näin. Jee! Kun opettaja jouluaikassa ei saa. Kirsi ei ollut luokassa, niin heiti. Ja kun Salma on S2 opettaja. Kirsi ei oo enää. En vaan. On Kirsi S2. No kyllä myös on Sallamaijakin. Sekin on. Niin on Sallamaijakin, mutta on yleensä opettaa. Kirsi, pirsiä. Soitetaanko virsiä? Mä en nyt voi anteeksi vaan nyt teille kaikille vastata näihin viesteihin, koska näitä tulee aika lailla liikaa. Ja näitä nyt... Apua! Moi moi, mun pitää lopettaa.